Kävimme koeajamassa uuden Range Rover Sportin Iso-Britannian Walesissa. Parin päivän aikana täysin uuden Sportin ominaisuuksiin tutustuttiin moottoritiellä, kiharaisilla ja kapealla maaseututeillä, suljetulla sotilasalueella sekä maastossa ja lentokentällä. Land Roverien kykyjä on usein esitelty erilaisilla ajorampeilla, niin nytkin. Rampit olisivat voineet ihan hyvin olla kiitoradalla, mutta valmistaja halusi pistää tapahtumassa kaikki peliin. Lehdistöpäivien hulppeuksiin kuului ajo loppuun lennetyn Boeing 747 sisälle rakennetulla offroad-radalla. Auto on perintötekijöidensä ansiosta erittäin maastokykyinen. Mutaurat, kallistukset ja jyrkät nousut eivät ole kuljettajalle este, vaan haaste. Erityisesti säädettävän alamäkihidastimen toiminta vakuutti. Auton kahluusyvyys on kasvanut. Lisävarusteena saatavat ovipeileissä olevat sensorit tarkkailevat veden pintaa ja kahluusyvyys näkyy monitorissa. Kriittisen rajan lähestymisestä varoitetaan myös äänimerkillä. Kiihdytyksessä suoralla kiitoradalla huomaa, että autossa on 510 hevosvoimaa. Toki kyseessä oli kompressori ahdettu V8, mutta perusdieselissäkin vääntöä on 600 Nm. Kiihdytys 100 mailiin tunnissa ja paikalleen jarrutus sujuu 2 sekuntia nopeammin kuin edellisessä mallissa. Okay, we're all good to go. So you ready? Yes. Okay, so 3, 2, 1, go! That was quick. 17.1 seconds, which is good. Kokonaisuutena Range Rover Sportista jäi positiivinen vaikutelma. Valmistaja on onnistunut pyrkimyksessään tehdä luokkansa kyvykkäin auto, jonka voi ajaa kilparadalta vaikka suoraan maastoon.